Se lava pitäisi muistaa, kun se sieltä painaa. Hyvä. Noin. Ui, hyvä, joo. Ei korona. No niin, laukka lähti. Hetkinen, mitäs se? Eikö sen piti tulla tuossa tuo punamusta tuo ensimmäinen, mutta se ei päässyt tulemaan siitä. No justiin kun mä sanoin, että tää näyttää helpommalta mitä se on. Joo, se ei päässyt siellä tulemaan tuohon. Joo. No, mä menen sen ensimmäisen jälkeen se, että unohdetaan koko juttu. Joo, antaapa olla. Hyvä muuta. Ei mitään muuta. Joo. Ihan hyvä. Hyvä Mira. Unohda ratsastaa uusin. Ui, tästä tuli melkein heivahteli vähän. Hyvin. Sinne pitäisi sitä huutaa se ysi. Tuli hyvä puhuttaa. Sä sanoit mulle oikein tuoda minä kuulin. Oi vitsi mikä haikka. Tästä tuli aika tyylikäs korkreja. Mira. Nyt tee sä tiedä mitä me tehdään. Se ei se varmaan tee. Yes. 9. Ei. 9. Suoraan. 9. Ei. Toin ainakin, että se menee sinne punaiselle, mutta ei, tuli riittää. Kun se muistaa vielä radan. Ihme, että ei se muuten pälyilekaan kovin paljon. Silloin aikaa nyt keskittyä.